sopiiko, että mennään suoraan asiaan. Muutama fakta tähän alkuun. Kaikki luetaan. Mulla on tuttuja markkinointijohtajia, jotka on lukenut 500 sponsorointihakemusta. Suurin osa niistä hylätään. Tämä on tää illan teema. Kaikki päätökset tehdään tunteella. Keskimäärin nostosta puheluksi päätyy 5%. Joka 4. johtaa keskimäärin kauppaan. Miten te kuvailisitte brändin? Ne, kenellä on Facebook-sivu, saa jäädä seisomaan. Yes. Kenellä teistä on YouTube-kanava? Niin vitsi. Mulla oli taskut täynnä fyrkkaa ja onnella. Mikä on kaikkein tärkeintä, että päätyy parisuhteeseen? Yes! Se on myynnissä kaikkein tärkeintä.